soittaa Cindylle? Moi. Moi. Mitä kuuluu? Ihan hyvää. No, tai siis tosi hyvää. Koska, muistatko kun mä käytin ratsastaa se Amarillo? Juu. Joo, niin isä osti sen. Eikä. Niin no mä ajattelin, että jos sä tulisit tänään vattoista munkaan, kun mä menen niinku ekaa kertaa tallille, niin se on tuotu tuossa eilen sinne tallille ja äitiltä ja iskältä oli sen yllätyksenä. Niin. Kai se käy. Tuut sä? Joo. Okei, no tosi kiva, mut nähdään sit silloin. Moikka! Juu, moi. Nyt sekin osti hevosen. Ja ei kun tallille! Ai moikka! Moi. Säkin syöt porkkanaa. Tässä on Amarillo. Tule lähemmäs. Älä mene jännittyä. Tuossa tästä. Se on tosi kiva. Siinä riittää kuulemma liikkeet helppo aaha ja se hyppää 120. Ja. Että tää on tosi hieno hevonen, tää maksoi ihan sikana. Mut isi tän osti. Ja onks tää hyvä? Kato, täällä on lihaksiakin. Mä saan sille varmasti nyt paljon lisää. Voiko mullakin ois oma hevonen? Moi. Joo. Okei. Moikka. Kuka siellä oli? Mun äiti sanoi, että mun pitäisi tulla kotiin syömään. Ai jaa. No mä luulin, että sä jatkaa tuon ratsastusta. No ehkä joku toinen kerta. Okei. No mut hei, mä menen vielä vessaan. Nähdään myöhemmin joskus. Moikka. Joo. Niin, no se sitten lähti. Niin. Mä hoidan nyt ihan nopea, kun mä olin lähellä ratsasta. Ihan pöllönen ja kurainen ja kaikkea. Ai. Oho. Eikö sun hengitykseen haittaa toi? Odota, mä otan riimun pois. Aamu mä tulin takoos. Mä hoidan tässä ihan nopea. Kuntoon. Sä oot hirveen pölyinen.
joku kunnon harja tuolta. Kaapista. Kuulet säkin ton? Mikä toi on? Mistä tää on tullut? Tästä kuuluu ääni. Tää tippuu ihan saleen jostain korkealta. Vai mitä, Amo? Hetkinen. Se onkin vaan loimi. Ei täällä kai sitten mitään oo. Vai mitä, Amo? No, mä käyn nyt hakea satulan ja suitset. No, pitäis sillä lähteä ratsastamaan ihan. Ja sua ei taaskaan huvittais lähteä töihin ollenkaan. Näköjään niin. Tulee sun lemppari juttu todellakin. En mäkään kyllä hevosena tykkää satulasta. Sulla on kyllä vaikea satula. Nyt sitten suitset. Kyllä sä pitenäiset. Käät. Amo. Amarillo. Takaisin. Mä käyn vielä ihan nopea kirjoittaa päiväkirjaa ja raipan. Älä leikkaa seuraa. Kiitos. Korkealla. Sanotaan tietysti, että se on päätetty liian matalalle, jolloin rupeaa tekemään sitä eteenpäin, joka nostaisi nopeasti. Sitten suositettua näin. Hänellä on joku Heidi Kannesta, joka on muun muassa vetänyt sokeririippuvaisten vertaislokerojen tien. Viikon näiden vapaalla. Radio Nova ja Marja Leppänen. No niin, Amo, lähetään. Amo! Missä Amo nyt on? Turpa kiinni. Amo! Pysähdy! Hei, mitä sä teet hevosen luona? Turha yrittää vielä Amoa uudestaan. Wow.
se tulee kohta. Sua se ei kyllä enää vie. Tule. Tule. Ei tää nyt ole niin pelottavaa. No tule nyt, joo. Seiso. Mä en saa koskaan hevosta. Kiitti. Otas se nyt vaikka. Joo. Haluatko se kotiin ja pistät kypärä päälle? Joo. Mä annan sulle tän kerran anteeksi, mutta jos sä teet jotain yhtä typerää jatkossa, niin mä pistän kyllä oikeasti välit poikki. Joo. No, mene nyt sit selkään.